Motonen tässä motocross-kauden loppuhuipennus. Motonen tässä motocross Hyvinkää saatiin juuri äsken pakettiin. Tänään Hyvinkäällä kruunattiin 2016 mahtavan kauden 2016 Suomen mestaria. MX1-luokka Aki Manninen. Sieltä otettiin mestaruus kotiradalla. Millä mietteellä mennään nyt tätä kisan jälkeen? No ihan mahtavat mietteet. Toinen Suomen mestaruus hyvä kotiradalla, niin ei oikein paremmassa paikassa voi saada. Viime yönä saatiin tänne oikeasti aika lailla isoa märkää tuolta taivaalta. Ei tarvinnut paljon sädettimiä käyttää. Rata oli todella raskas ja haastava. Miten sä kuvailisit tämän päivän näyttämään? No oli kyllä niinku, tuo oli motocrossi. Tosi paljon uraa ja pattia. En ole kyllä varmaan ikinä täällä ajanut niinku noin haastavaa radalla. Kaikillähän se on sama. No se oli kaikille sama ja sieltä tuli niinku MX1-luokan Suomen mestaruus. Viime vuonna tuli MX2-luokan Suomen mestaruus. Multa, sarjalta, faneilta, kaikilta isot onnittelut, isot kiitokset mahtavasta kaudesta. Loistavaa. Kiitos. Kiitos. MX2-luokan tuore Suomen mestari Kim Savaste. Kim Savaste voitti myös eilen MXJ Suomen Cupin mestaruuden. Eli Kimillä oli todella vahva viikonloppu täällä Hyvinkäällä. Millainen oli sun kauden päätös? Varmasti oli aikamoista. No joo, oli silleen, että ei ollut kyllä mikään, tai tää oli kauden vaikea viikonloppu nyt, että eilen tuli iso kaatuminen siinä MXJ:ssä ja ajo kulki kyllä eilen tosi hyvin, että sain sit siinä ison eron molemmissa erissä ja siellä oli muutamia kohtia, missä mä niinku pystyn ajaakin tosi hyvin, että tänään sitten oli vaikeampi päivä, että startit oli tosi hyvin, mutta ensimmäisessä erässä heti isot lipat tuolla takana ja tanko meni ihan vinoon ja sitten tuli vielä ratavarikolle niin metrin väärästä kohtaa, tuli rangaistus siitä. Ja sitten toiseen erään lähin kuitenkin sinne ihan ilman paineita. Ja sitten tuli siitä se kolmas sija ja ajo nyt ei kulkenut tänään niin hyvin, mutta oli sitten kuitenkin se kolmas sija oli niin varma siinä ja sitten se riitti mestaruuteen. No se, että sä pystyit pitämään niin sanotusti kasetin koossa ja pystyit ajamaan ilman paineita, niin se tuossa nyt varmasti siivitti sun uran ensimmäisen Suomen mestaruuden. Ja mä oon ainakin niinku itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että sä oot tehnyt mahtavaa duunia, mahtavan kauden. Ja me lähdetään vielä sitten tuossa jonkun viikon päästä kisaamaan tuonne maajoukkueen kanssa Italiaan MXO:n maajoukkuekilpailuun ja näin päin pois. Niin milläs miettinyt me lähdetään sinne? No siis ihan hyvin mietteillä, että Miro ja Vade on kyllä molemmat kanssa hyviä kuskeja. Meillä on hyvät mahdollisuudet päästä sinne kisaan mukaan tänä vuonna ja tulee olemaan iso tapahtuma ja haetaan kaikki sieltä vähän niin kuin kuitenkin kokemus vielä, että niin kuin ei ole vielä mitään valmiita niin kuin sinne huipulle, mutta haetaan sieltä mahdollisimman hyvää suoritusta ja yritetään saada Suomi mahdollisimman hyvälle siellä ja pidetään hauskaa sitten. Nimenomaan ja kyllä me siellä huipputulos tehdään. Tämmönen oli Motone tässä motocross-kausi 2016 henkilökohtaisten sarjojen osalta. Sarjan sekä omasta puolesta ja Suomen Moottoriliiton puolesta haluan kiittää teitä kaikkia, jotka olette katsoneet kisoja ja nauttineet tästä huippumotocrossista paikan päällä. Yksi koitos meillä on vielä, Vantaan joukkue SM Motocross, joka kisataan 17. ja 18. päivä tätä kuuta Vantaan Lavangossa. Tulkaa vielä sinne. Kiitos paljon. Mahtava kausi.